Hirvee. Juomatehtissä täällä on Vannerin Morning Posti. Moni hedelmämehu juoma lisätty vitamiineja ja sinkkiä. Ja pieni vatkaus ensin. Noin. Täällä on tommonen repäsyhomma. No tuoksuu aika hetelmäiseltä. Tää on 2 litran pöniikkä. No, kokeillaanpa se maistaa. Tekiväs se höpöä. Joo, tämä on oikein tämmönen raikas. Ehkä ananas tuolta kaikkein eniten pistää läpi. Joo, maku on kyllä oikein miellyttävä ja saa hyvät vitamiinikin tuosta, niin annethan arvosanaksi 4/5. No niin, olkaahan ihmisiksi. Se on morjes.